Pelataan vaan kuule. Se on hertta 7, joten sit tulee hertta kuningas. Sit sit tulee risti 3. Ja ruutu 2. Okei. Okay. Se on ruutu 7. Tuisko siitä ruutu 6? Pata 8. Hertta 6. Noin, mä voitin rahaa vielä kaiken. Okei, okay, nyt se on ruutu kuningatar. Sit tulee ruutu 5. Ja sit sit tulee suurempi K9. Nyt mä tuplaan ja mä feilaan. Ja se antaa mulle ruutu 7. Ja sit tulee ruutu kuningatar. Ruutu femma. Ja hertta 9. Pata 7. Hertta 2. Ruutu 6. Sama numero. Mä haluun tehdä tätä enää. Tää on niin naurettavaa, että mä pystyn tekemään tällä.